No niin, huomenta kaikille. Savadi tan ciao. Good morning, everybody. Nyt tässä on Farang Redneck on lähössä Pilkille. Farang Redneck start go ice fishing. Ja ajelen tuonne samaan paikkaan, missä oltiin noin viikko sitten vaimo ja lasten kanssa. Tästä menee semmonen parikymmentä minuuttia, kun on perillä, niin palataan asiaan sitten. Ja muistakaa subscribe Isan Finland. Tilatkaa meidän kanava. Hei hetkeksi! No niin, nyt ollaan tultu tänne Povenlahelle ja kelihan mitä hienoin. Se tuulen vire käy jonkun verran, mutta ei se haittaa. Pakkasta noin 7 astetta. Ja on tämä talvi aika veikkeä, kun ei ole lunta maassa juuri lainkaan. Tähän aikaan pitäisi täällä olla semmonen 30 plus miinus senttiä, jopa enemmänkin, mutta täällä on hyvä liikkunnat. Ja nyt ei kun kohti jäätä. Katsotaan. Pysyis tuo kamerakki oikeassa asennossa. Ranta näyttää olevan aika auki. Auki tuota. Katsotaan päästäänkö tässä jäälle. Pitää katkaista tää kamera pois päälle. No niin, nyt ollaan täällä jäällä ollaan ja muutama sentti on jo tullut. Pientä on kalaa ja tuuli on pohjoistuuli, kylmä tuuli on. Laitetaan. Tuo. Härpäkin. Joku siellä jo oli taas. Semmonen.
Joo, pieniä on. Niin korkeintaan se pikkusen lämpenee siitä, mutta se on tietenkin se. Mitä? No, ei mulla vielä oo tuota, niin ei oo vielä, että en ole ikinä polttanut tupakkoa eläessäni. En. Tietenkin kokeilu on, mutta tuota, niin en ole niin kuin yhtään askia edes ostanut itselleni. Niin hän sanoo, että se on. Kyllä, kyllä. Ei. Ei mulla ole ikinä ollut kuria, on ollut kurinpitäjä. No. Siellä on joku. Tänään on tämmönen keltainen wolframi kirppu tai mormuska. No, tuossa näkyy saalista. Saalista näkyy, laitetaan kiinnittämään vähäksi aikaa, jos tulee isompia, niin otetaan sitten kuvaa. Niin, pitää vaihtaa tuota niin paikkaa nyt. Tässä tulee aika pieniä, mutta tuota ihan hyvä määrä. Siinähän on jo melkein kukkoahvenet valmiina. Siirryn tuonne 100 metriä tuonne länteenpäin. Pikkusen menee vielä matalampaa. Jää paukkuu kovasti. Viime yönä on ollut pakkasta vähän, no ehkä 10-12 astetta. Ja ranta on aika sulaa tuosta. Varovasti liikkuu. Pitää olla puukot ja naskalit kyllä taskussa, mutta vaihdetaan paikkaa, otetaan kohta lisää kuvaa. Kalantulo on hiljentynyt. Vaihdetaan tästä oikein perinteinen vanha, laitetaan teho pyyntiin. Vanha kunnon, jopa historiallinen kohta. Ja
siinä on tuommoinen vanhempi kapteenin lusikka, mutta sitten päässä on samanlainen tuommoinen wolframi mormuska tai kirppu, miksi sitä halutaan sanoa. Ja kokkeillahan tuota ne hetkinen sitä. Jää paukkuu hirveesti. On tuuli tuota ja jää kun ei oo paksua, ei oo. Niin tämmösellä tuulella tuota niin se tuo jää alla tuo vedenpintakin se paineistuu. En tiedä, että pelkäisikö se tuo kalaa sitten matalassa tuota pauketta, en tiedä. Siellähän ne assu ja ovat ympäri vuotta. Tässä on nyt tämmönen isompi koukkukin, jos sattuisi joku vähän isompi ahve eksymään. Olisi hieno juttu. Saisi viedä vaikka vanhalle enolle tuommoiset isot ahvenfileet. Asuu siinä naapurissa. On taas paksut sormet, niin ei tahdo näitä pieniin koukkuihin saa aseteltu noita toukkia. Ennen vain vanhaa sitä kaivettiin syksyllä matoja isoa peltipurkkiin ja sitten piettiin semmoisessa puolilämpimässä tilassa talvella. Ja tämä matoloilla onkin ympäri talaa. Pitäisi tehdä sellainenkin juttu. Jotenkin tuntuu, että nämä kärpäsen toukat, ne on niinku hirmu hauraita. Tuo hirveä solomu on tuolla ongan siimassa, mutta on tää olla. Katsotaan mitä teho sanoo. Siima on paksu 60 siima. Pitäis kestää isommankin kalan. Tuuli ylttyy. Tuulisuunta kääntyy vähän niinku pois tuolta pohjoisesta niinku luoteeseen, jopa länteen. Aikamoinen solomu, no olokko. Tässä on jo kukko- tai keittoahvenet on saatu pientä ahvenen killikkaa. Varmaan 1,5 kiloa. Mukavaa, jos saa vähän joku isompikin köllikki. Järvestä
ei kun tuota pohjasta ylemmäksi. Tässä kello on. En näe koko kello. Voisikohan se ottaa 9:30 maissa. Taisi kalat hävitä jonnekin. No, pitää olla tähän tyytyväinen. Enpä minä tän enempää rupea enää. Laitetaan vehkeet kassaan ja katsotaan vielä. Tuolla on saaliit on tuolla. Pientä on, mutta tällainen tapaus tällä kertaa. Muistakaa subscribe Isan Finland. Remember subscribe Isan Finland. Hei hei. Merkilliset on talviset säät, ei lumesta tietoakaan. Ne talvet ja vuodet vaihtuu. So change the climate here in North Europe too. So what is this reason? Some pollution from the big factories and so on. Mutta muistakaa subscribe, tilata meidän Isan Finland -kanava ja remember subscribe our Isan Finland channel. Hei hei! No niin, nyt ollaan tultu kotiin kalasta ja vaimo on tehnyt barbecue ulos. Onko näin? Oi diidi. Mitä kannattaa?
Joo, menee hankkijan mies tänne. Mainostetaan hankkijaa, jos se rupeisi joskus vaikka sponsorirahoja maksamaan, pitää kyssä. Kyssä, että käännetään lippalappu taaksepäin, ennen kuin rupeavat maksamaan. Olipa hyvä ajoitus tulla kotiin. Tämä kuon sinä. Tämä kuon. Meillä on sumaa. Se on tulla. Kyllä. Kadi yang nang pinong. บรรยากาศดีดีเข้ามาต้องไปเกี่ยวกับโรคไข้ไข้เก็บข้าวเหนียวเหนียวอีสิหันหัวหนูข้าวเหนียวตอนนั้นแต่ถ้าสกัดเต็มออกข้าวเหนียวติดเมื่อเขาว่าขยันไทยมาลายนั่นสนุกคุณข้าวเหนียวอันกระเด็ดสอนสนุกอันอักกิเลียน้องเปล่าสนุกไม่กล้าจับจับมันแดดเลยนางลี่เบิ่งข้าวเหนียวกับอันบ้านนอก-3 astetta pakkasta ja me syödään täällä ulkona. Aurinko paistaa. Kyllä se on joo. Katsotaan mukaan. Onko kulma? Aika kyllä. Mania. Lomjen. Kanti, ja finang. Lom now vi เคลื่อน เฮาสิเกี่ยวเข่าอยู่บ้านเฮา Henki. อยู่ใต้เขาในบ้านแล้วหนาวมาฟังว่าลูกใต้ไปดูคอมพิวเตอร์ไปดูแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์กูไม่น่าสนตัวตัวเลยชอบบุกมันเนี่ยเสียหน้าบุกจิตมินาฮัตเซ่ภาษาโนมินอลแหละมีกับส่วนตัวอยากให้รู้น้องบาร์บีคิวมาห้องตมาอู้ถ้าติดเอชัวฮันซันโนฮับกับปีกาพี่ตะเนี่ย